toisen aavan, ne keinoon näin kertoen. On uuden huomenen saava, maa vienan jauruksen. Se kuuli sorean soiton, min taiston tempellys toi. Nyt joukko horjumaton sen rantoja taas vartioi. Sen aavan ne keinuun näin kertoen. Toi heimo Karjalan maahan, nyt uuden jo kanteleen. He kulki voitosta voittoon ja löivät vihuri päin. Siksi kunnes koskematon ja ihana maa tänne jäi. No niin, siinä oli sun lapsuuden ajan laulu. No se oli niin, ja kyllä minä niitä aikoja muistelen, vaikka tietysti pieniä minä silloin oli, mutta siellä, kyllä siellä oli, kun se tuli niitä, kun tulta niin älyttömästi sitä, että punaisena oli se taivaan ranta, niin kyllä se oli niin ikävä aika. Niin oliko se, kun niitä naapurikyliä poltettiin? No niitä poltettiin, sitten tietysti ja kaikkea tuommoista, niin se on, ei oikeastaan kyllä tuntuisi, että ei kyllä meikäläiselle kyllä enää huvittaisi edes tämmöistä puhuakaan, mutta tässä nyt laulussa on tämmöistä ja tämä on totta, mitä sitten se on tapahtunut siellä. No mä arvostan, kun sä puhut, koska en minä muuten tietäisi näistä asioista ollenkaan. Ja se on tärkeä osa niin kuin meidän Suomen historiaa. Mm, totta kai, totta kai. Niin arvostan, kun sä kerrot. Niin, mutta oliko se niin, että karjalaiset itse poltti ne? No siellä oli sitten, kun ne sitten sai määräyksen sit korkeammalta taholta, että ne täytyy polttaa, ettei ne jää sitten naapurille sitten ne niin valmiiksi, mihin menevät sitten, niin ne poltettiin ja kyllähän niitä noissa, mitä on näkyy, televisio-ohjelmistakin näkyy, että kyllä siellä oli jopa niin, talon isäntä joutui viemään pulloja sinne, että sillä sitten jotain sytykkeitä. Sytykkeitä, niin, että kyllä se ikävää aikaa oli kyllä, mutta kaikki on kestetty. Ja seko sulle tulee tästä laulusta mieleen? No kyllä se tulee, niin kyllä tämä oli semmoista aikaa silloin, että nyt tämähän on hyvä aika, että, mutta toivottavasti ei semmoisia aikoja tulisi enää niin, sitten. Niin, näin on. Kyllä se olisi rauhallista, ne pitäisi nuo saada sitten tehdä ne päätökset yhdessä molemmin puolin, että niin kuin viholliset ja sitten kuka puolustaa sitten. Niin. Että ne olisi. No onneksi nykyään poliitikot tekee puhumalla niitä päätöksiä, että ei ainakaan täällä päin maailmaa onneksi sodita enää. Niin on, joo, kyllä se on siinä mielessä, mutta joka paikassa pitäisi samalla tavalla tehdä, että ne sopisi, että ei tulisi niitä
tämmöisiä. Niin, ajatella, että se oli sulle niin kamala kokemus, että vaikka siitä on jo 80 vuotta, no, niin sä et edelleenkään haluaisi niistä no, puhua. Ei, kyllä. Tai tämmöisiä lauluja laulaa. Niin, mutta tämä on, kun tämmöinenkin laulu on tehty, niin kyllähän tämä ihan mukava on, että tosiaan nyt näille nykyisille näille ihmisille sitten tätä voi soittaa, laulaa ja tämmöistä, että näähän nyt ei ole mitään, ei nämä niin hauskoja ole, mutta kumminkin, että mukava se on ihan näitäkin niin kuin tullukin tuoda, ei nuo nyt nykyiset laulajat, ei nämä tämmöisiä rupea laulelemaan ollenkaan. Niin me hoidetaan se no sitten. No meidän täytyy pakosta ihan, vaikka kyllä minä olen vähän niin kuin sitä mieltä, että ei näitä pitäisi enää laulaa, mutta kyllähän se ihan mukavaa on, että joskus tämmöisetkin julki tulleet. No musta on hienoa, että me käsitellään tällaisiakin aiheita. Niin, kyllä. Tärkeätähän se on. Sitten seuraava laulu on taas joku iloisempi. No niin, se on ihan kiva. Sovitaan niin. Tehdään näin. Joko se läväytettiin kämmenet yhteen. Läväytetään vielä kerran.